probar. Vielä jos pääset sinne peremmäksi. On iso kala. Rauhassa vaan. Meillähän on aika. Vihaisesti lähtee. Vihaisesti lähtee. Hyvällä, hyvällä jytyllä. Kato tuolla, tosi syvällä. Rauhassa, otat vaan sinne. Älä... Rauhassa nostele vaan, ei mitään. Täällä on hyvä sen uija. Ei oo kiviä eikä mitään semmosia pahempia esteitä. Rauhassa vedellä. Ei, ei vauhdilla. Ihan rauhassa vaan. Hyvin näyttäis olevan kiinni. On pulskakala. Niin. Rauta, rauhassa vaan. Hyvin on kiinni, kato meillä ei ole mitään hätää. Ei oo. Ei oo niin iso, mutta yli 10. Yli 10. Tämä siinä.